podcastin käyntiin. Sekataan, että miten tää systeemi pelaa. Mulla tosiaan puhelimella otin videon tosta setupista, joka on arvioitava. No, se on hienosti siinä. Tosi tukevasti, ei heidu mihinkään eikä liity yhtään. Ja tääkin tasku tässä. Tää on ihan ok. Se vaan blokkaa. Se vie niin paljon tilaa tasapuolelta, että se ei mene. Ja toinen, joten tää roikkuu nyt näistä TT-tavoista ihan laittomasti. Ja sitten vielä viime silaus, eli Jarmin tohon telakkaansa noin. Tällä lähdetään. Katsotaan, miten tavarat pysyy kyydissä. Koska mä päätin kokeillaan tästä strappeja nyt tossa tarkalla, että mä saan sadevaatteet siihen. Ja lähinnä sen takia, kun tässä on pientä riskiä, että ripsoo vettä. Ja mulla menee tässä 4 tuntia ainakin tässä reissussa, joten sitä ei viitsi sateessa työntää. Tosiaan toi snacki bagi on tossa ton joon floppin, että mä tunkin sitä jotenkin keksejä ja patukoita, niin se on tossa noiden TT-takojen välissä roikkumassa ja se ei oo ihan optimaali. Mut aika näyttää, että miten käy. Sikäli ihan hirveesti ei pitäis olla offroadia tässä matkalla, joten sen puolesta ihan älytöntä höykytystä ei pitäisi olla, ja sen kautta taas niin kyllähän vähän heikompikin setappi selviää. Katsotaan sitten, että miten heikko tää on. Tässä tää lähtölaukaus. Palataan asiaan sitten vähän myöhemmällä, kunhan on päästy vähän liikkeelle. Joskin navi jotain tossa silloin tällä huutele. Ihan nopea update tähän väliin. 10.6, eli ei tosiaan kovin pitkälle edellisestä. Päätettiin asfaltille. Ja en huomannut saattoja aikaisemmalla pätkällä vähän sen, mutta nyt alkoi ripsoa vettä. Mä ajattelin tässä vaiheessa vaan kirjata itselleni ylös tässä, että kaikki on ihan ok. Lämpötila on jossain 19 korvilla. Ja tässä kelissä näillä kuteilla pystyy ajamaan ihan kivasti. Käsivarret vähän viileet. Niitä koitu hirveästi käytettyä tässä. En tiedä, tarviiko jumala niitä jossain vaiheessa vai miten. Mutta ei kuitenkaan vielä ole niinku sateeksi yltynyt. Ja mulla ei tosiaan kylmä oo. En tässä vaiheessa vielä lähde vaihtamaan sadeasuun, joka toivottavasti on vielä tuo tarakan. Ainakin pussia. Jeps. Asfaltti reitti jatkuu, joten laitan paussille ja palataan taas myöhemmällä. Ihan mikä lisäys vielä tähän. Eka kerta kanssa Garminin kanssa, siis tämän komputerin kanssa, sateessa. Pienellä tihotuksella niin ei järjestä käyttöä ollenkaan. Ainakaan siis ruudun lukemista en ole kokeillut. Miten toi kuskius näyttää toimii? Kun en juurikaan rävellä noita niin kuin ajon aikana. Tosiaan niin ei ainakaan tullut mitään haamukosketuksia eikä mitään muutakaan ylimääräistä. Tää on ihan jees. Sade yltyi aika nopeasti pikkasen. En tiedä pysyykö tää, niin mä päätin jatkaa matkaa. Ihan nopeasti pysähdyin tuossa äsken, kun mietin, että pitäisikö vetää sadetakkiin päälle, mutta en nyt sitten näköjään vetänyt. Joo, tämähän tosiaan äity sateet lopulta. Se eksekutivatason päätöksen ja vetä sen takin päälle.
Sehän on aina fiksua tehdä siinä vaiheessa, kun on litimärkä auki. Tuo, tässä lähinnä tärkein pointti on se, että tämä suojaa myös tuulet. Vaikka toi lisävilvoitus tässä onkin ihan kiva alamäissä, niin mä en koosta niitä tarvitaan. Nyt tehdään tällä tavalla. On muuten jossain Kannelmäen nurkilla käsittääkseni. Ihan mielenkiintoista. Ja jatka matkua. Tarvitsen tästä vielä jotain huuputusta. Sitten on vähän rauhallisempaa tahtia, niin ei hikoa niin hirveästi. Mulla ei kuitenkaan nyt ole tosiaan mikään kiire mihinkään. Mikähän tämä tästä. Heti huomaa, että auttaa aika paljon Hyvä tulee. Mielenkiintoinen huomio. Mä oon tässä miettinyt, että mikä on kun tuohon oikeaan jalkapöytään niin sitä kirvelee. Ja mä mietin, että onko siihen nyt mennyt joku ötökkää, kun on purrut tai jotain. On paljastunut, että ei. Vaan melkein tasan viikko sitten saunan lämmittäessä huomasin, että jalkaa pisti kummasti. Juoksin ulos, potkasin kroksin jalasta ja huomasin, että kaverina sieltä lensi semmonen tokkurainen ampiainen. Ja jalkapöytä pudotin. Koitin katsoa, että onko siinä jotain pikkiä. Sikäli vähän turhaa, koska ampiaiset jo harvemmin luopuu niistä piikeistä vapaaehtoisesti. Ja sikäli hyvä niin, mutta se tosiaan johti siihen, että johti. Ja mua ei hirveen usein ole ampiaiset pistellyt jotain, se oli mulle vähän vieras tunne. Kirveli jonkun verran, mutta ei se kipu ei ollut mitenkään niin sietämätöntä mitä semmoista. Viiden minuutin päästä se oli oikeastaan aika älyttömästi jo laimentunut. Ja me ollaan K3 päällä, katsotaan, että tuleeko tästä mitään. Tässä tätä mikrofonia taas testaillaan. Ja sade jatkuu muuten. Se on ihan kiva. Mieli virkeä. Niin tosiaan, hirveyden häviäs, hälveni. Ja sit siinä käytiin isän kanssa saunassa. Oltiin kahdestaan mökillä ja siinä mietiskeli, että aiheuttaako saunassa käynti mitä voi. En sitten sen pidemmälti. Mistä tuo akun tila menee? On sitä. Muistikortti kondeksissa. No on tossa 9 tuntia. Pitäis varmaan riittää tällä reissulla. Niin mietiskeli, että onko sillä vaikutusta. No seuraavana aamuna huomasin, tai oikeastaan en huomannut, että ei ollut vaikutusta, koska mä en edes muistanut koko asiaa ennen kuin sitten, kun mä just ennen lähtöä puolentavan aikoihin, niin vetäisin sukan jalkaan ja katsoin, että mikä se punainen piste tossa oli ja muistin mitä oli käynyt edellisenä päivänä. Eli mulla ei ollut mitään oireita siitä. Näköjään tuli just 3/5. Ja tosiaan 3/5 täyteen 15 kilsaa tultu akalla tasaan ja kello siitä ilmoitti sen takia kohtaisen, mikä siellä surrutti. Nyt tulee muuten tällä lentokone yläpuolelta, niin sekin vähän saattaa häiriköidä ääntä. Palataan hetken kuluttua. No nyt ehkä
ehkä kuuluu taas, niin tosiaan ei mitään tuntemuksia seuraavana päivänä. Eikä oikeastaan sen jälkeen ollenkaan. Paitsi viime yönä, viikko myöhemmin, mä tajusin, että toista jalkaa kutittaa vietävästi. Ja sitä raaputtelinkin jonkun verran puoliksi huomaamattani. Ja sitten kun heräilin, niin päätin kurkata, että mikä siinä nyt kutittaa, että eihän mulla siinä mitään erikoista. Ja tajusin, että se on sama jalka, sama kohta, sama punainen läikkä vielä. En ollut sitä jalkaa tarkastellut, kun siinä ei ollut mitään vikaa niin pitkään aikaan. Ryks. Ja sitten mietin, että on tääkin kummaa, että niinku viikkoa myöhemmin kroppa päättää, että hei, tässä on nyt jotain äkkiä tänne näin huomioon. Lentokone numero kaksi on poistunut keskuudesta. Niin nyt se kutis sitten yöllä. Ja mietin vaan, että on tääkin kanssa. Mutta mä en sit koskenut siihen sen jälkeen, kun mä tiedostin ongelman. Muutamaan tuntiin tässä aamusella. Ja nyt sitten, kun on satanut ja mulla on kenkä ja sukka jalassa, niin nyt sitä kirvelee. Se ei siis aiheutunut siitä, että sukka hieroo ihoa tai kenkä hieroo hankaa ihoa, vaan tää vesi ja ehkä kenkä kombo on sit se, mikä sai meidät ärtymään. Isä tossa kertoi just silloin, kun mökillä oltiin, että hänellä oli 1,5 viikkoa kutissussa jalka. Mä nyt toivon, että tästä ei tule jotain useamman päivän rupeamaan, missä mun pitää menettää yöunia sen takia, että pitää raaputella jalkapöytää. Varsinkaan niinkin typerän keissin takia, kun Tokkuraisen Ampias, joka ei sinne saunaa eikä keksi mitään parempaa tekemistä. No, onneksi ei pistänyt mihinkään pahempaan paikkaan. Kauneimman luonnon, eli tämän teollisuusalueen ohi päästy. Ja näyttää siltä, että jonkunlaisella päällystämättömällä tiellä edetään. Ja kenties metsän sekaan. Mä en ole täällä päin koskaan pyörinyt aikaisemmin, joten mulla ei ole hajuakaan, että mihin tää vie. Enkä komootillakaan riittiä tehdessäni tarkistanut yhtään, että mikälainen reittiä tulossa. Tsekkasin vaan, että se ei mihinkään S5-poluille mua laita, koska vaikka tässä laitteessa etujousitus onkin, niin se ei ole kunnossa. Ja noi kaupunkirenkaan nappulat on vähän päässyt kulumaan. Ja pyörä on seissyt 3-4 vuotta ainakin pihalla kaiken sään arvoilla. Ja ainoa huolto, minkä mä tälle tein, kun mä tämän käyttäjän otin, oli se, että mä otin akkun irti. Tämähän on siis sähköpyörä, mutta käytän akutta henkilökohtaisesti. Mun mielestä hauskempaa polkea tällaista ajoa ilman sähkömoottoriapua. Joku eMTV-juttu voisi olla mielenkiintoista, mutta mä en nyt siihen MTV:hen vielä sormia lykkää, koska pitäisi ensin hallita nämä alkeet, eli polkupyörällä ajaminen paikasta toiseen. Sitähän tässä harjoitellaan. Mä näköjään jossain peltojen välissä. Tässäkään mitään vikaa sinänsä, mutta ei me nyt periaatteessa näittenkään takia tänne lähty, niin tehdäänpä silleen, että palataan asiaan taas myöhemmin. Taas tekemisen meininkiin, nimittäin hiekkatiellä, jossa jonkun verran tällaista myös hiekkaa pinnassa näitä veden
kairaamia kouruja ja jäpyjä. Onneksi tälläkin maastopyörällä täällä selviää kivanlaisesti, niin ei mitään hätää. Joskin aina näissä tilanteissa muistuu mieleen se, että siitä on nyt tänään päivää verran alle kuukausi, kun mä luovutin mun ihan kyvykkään gravelpyörän takaisin työsuhdeyritykselle, joka sen mulle oli aikaisemmin liisannut. Kesän retkillä polkenneena niin tajusin, että mä haluun pyörältä enemmän. Ja nimenomaan enemmän sitä, että sen pystyy lastaamaan täyteen niin kuin jonkun huvijahdin. Ja telttailla vaikka 2 viikkoa. Ei nyt ihan täysin omavaraisesti, mutta lähes. Tää mun silloinen hiilikuiturunkoinen gravelpyörä, niin siihen sai jonkunlaisen tarakan viriteltyä. Kyllä. Mutta ensinnäkään niin siis se määrä, mitä mä siihen lastasin niin painoa, niin se ei ollut turvallisen tuntusta. Ja toinen on se, että se pyörä ei ylipäätään ollut ihan sellainen laite, että sillä tällaista matkaa on tarkoitus ajaa. Mutta se tosiaan tuli mieleen tästä, että tulee nykyään tätä soraa kyllä ajautua enemmän kuin ikinä ennen. No tää nyt mikään soratie sinänsä on, mutta kuitenkin. Ja sikäli harmi, mutta lopulta niin mä oon siinä tilanteessa, että haluaisin itse enemmän semmoisen allround pyörän moneen eri tarpeeseen. Tai siis pyörä, joka kattaa suurimman osa erilaisista tarpeista. Kilpailuajoa tai katu semmoista kaahaamista mä en harrasta. Se edellinen oli siihen sopivampi myös. Se oli semmoinen 8 kiloa painava ja satula 0,5 metriä ohjaustangon yläpuolella. Mutta tosiaan nämä tämmöiset harvinaiset, mutta hyvin erikoiset ja omasta mielestä mielenkiintoisimmat reissut, niin ne on se, mitä on vaikeampi korjata jollain virityksillä. Et se on se baseline. Ja sitten jos pyörä kykenee muuhunkin, kuten esimerkiksi työmatkoihin, niin se on vaan iso plus. Joo, tämmöset ajatukset vaan tästä mun lähtötilanteesta tähän. Mutta ei sinänsä mitään ihmeellistä, niin jatkamme matkaa ja katsotaan miten käy. Mä ajoin just harjaan. Pitää mennä tuosta puomin vierestä. Sehän mulle käy. Täällä ei saa näköjään hevostella. Eikä aja moottoria enää vaan. Mikäs Shimano? Okei. En usko, että tässä kertoo Shimanoa tässä pyörässä. Tällakka ollakin. Mikään pyörälogi. Päivän 3. Leitettä. Tietää kyllä, että ollaan luonnon helmassa. Tää väki on kattiva. Joo, nyt on semmoinen juttu, että saas nähdä, että selviääkö tästä. Thank you.
Selvä siitä. On pakko ottaa noin pinnote vähäytys pois päältä. Saisko ne heti? Vähän rullailee alaspäin. Niin. Ei tuu niin soija sitten kuin viilinen. Häiriötekijät pois käytöstä. Mä löysin tästä asetukseni Virtual Partner. Mä pistän sen effortin 50%, niin se ei tuu näyttää keskisormea, kun se on puoli tuntia aikaisemmin maalissa. Eihän mä tässä kuitenkaan kilpaile mitään muuta kuin itseäni vastaan, jos sitäkään. Missä se on? Jaa, hetkinen. Jaa, nyt muuten Garminin mukaan niin aurinko paistaa ja tuntuu noin 17 astelta. Jälkimmäisen kanssa on samaa mieltä, ensimmäisen en. Jää, tuossa on unpaved road warning, otetaan pois. Eiköhän me mennä tällä. Okei, let's go! Mutta toi vähän rauhoittaa tuota Garminia, ettei se niin paniikissa kukaan olisi. Puuttumisen kanssa, niin nyt se sitten keksi siitäkin varoittaa. Jas. Voinpaa katsoa, että tässä pitää ruveta jumppaamaan fillaria ylös, mutta ei se näkyy ihan sitä kuitenkaan oo. Se vähän retkailitte nyt alas, mutta se on ne pieni riski pudota tuonne ojaan, niin kompuroin tossa. Matka jatkuu. Puolentoista tunnin reikki. Toisaalta ei tämäkään reikki ole. Tämä on reikki syömättä olemisesta. Lillistä ja etin jotain fitnesspatukka-osastoa sieltä, eikä sitä löytänyt, kuten Lillin kanssa useammankin tuoteryhmän kanssa käy, joten otin sieltä tuplan ja keksejä. Ja kesän melontareissulta mukaan tarttuneen fitnesspatukan tosiaan. Sitä vähän miettii etukäteenkin näitä juttuja, ettei tarvii aina tien päällä tajuta, että ei tää ihan parasta materiaalia tähän käyttöön oo. Onneksi on sinne tämmönen siisti asfalttitie, jolla pääsee kivasti eteenpäin ilman isompaa eforttia. Tää antaa tämän kyseisen
virheen anteeksi nyt tällä kertaa. Kahdenkymmenen vilkinsa rajapyykki. Ei olla luonnon helmassa vieläkään. Tai taaskaan. Tähän vaihtelee hirveästi. Tässä vaiheessa aina miettii silloin tällöin, että olisiko syytä kuitenkin suunnitella reittejä vähän paremmin. Sitten taas joutuu tunnustamaan sen, että eipähän täällä pääkaupunkiseudulla, niin jos ei suoraan metsään ajan, niin oikein matkaa pysty taittamaankaan muuten kuin päällystetyllä ihan vähintään pientaloalueella tai sitten teollisuusalueella. Mulla kuitenkin niin kuin ainoa ehto siinä reitin suunnittelussa oli se, että se lähtee pohjoiseen. Siinä ei ole mitään sen hienompaa kaverina. Ja sehän sitten lopulta johti siihen, että tää vaan päätyi tänne. Tänne, mistä muuten tulikin hyvä pointti mieleen. Mä en tiedä, missä mä oon. Tästä polkastaan kohta tien yli ja päästään taas pyörätiellä vähän sekä. Mikä on kyllähän tervetullut tilanne. Toinen mikä on siinä tervetullut on se, että olisi joku järkevä paikka, mihin laittaa toi sadetakki, koska tää on ihan likimärkä etupuolelta. Jos itseasiassa näkeekin, että niinku alta takaa ei oo ei juurikaan, mutta tää ei nyt haluis sulla ottaa mihinkään säkkyyn. Tohon TT-tangoille tietysti voi ripustaa pyykkitelineen tavoin vaatteita, mutta kesän Viron reissun jäljiltä niin mä vierastan sitä ajatusta, koska mun uikkarit melkein repes kahtia, kun ne meni tonne eturenkaan väliin. Et ei sekään nyt ihan herkkuu sinänsä oo. On käynyt ilmi, että 28 kilsan päästä niin mä oon päässyt loukkaan. Eli mulla on tässä sama matka plus 7 kilometriä sitten paluuta. Katsotaan miten käy. Dude. Tuolla joku MTB tai alamäki mesta. Siellä on hissit käytössä ja sillaristia menee ylös tasaiseen tahtiin. Tässähän on etujousitus, sikäli mietin, että pitäisikö lähteä kokeilemaan, kun en ole juuri hirveästi koskaan moista kokeilla. En mä ehkä, kun toi on niin täynnä porukkaa, voi olla, että mä hidastasin muita siellä. Ensi kerralla sitten. Reitille kuuluu myös maantietä. Ja pari kilsaa ainakin. Nää on vähän sellaisia kiertopalloja, kun ei tiedä, että onko tää nyt niitä ihan superkiireisiä, jossa saa koko ajan vilkoa taakse, että tuleeko auto ohi vai läpi. Mutta eka 100 metriä ainakin näyttää lupaavalta. Katsotaan miten loput 2,1 kilometriä menee sitten. Siistissä kunnossahan tää on. Tässä ei ole mitään vikaa tässä tiessä. Se missä ei ole hyvä meininki on tuolla vastarannalla horisontissa. Tuolla on nimittäin sadepilviä. Tuonne eteenpäin nyt kun katsoo, niin näkyy jonkunlainen toivon pilkahdus. Mutta tässä on alkanut taas ripsoa vettä, niin tää lupaa hyvää.
kyllä se ennuste sanoikin, että saattaa 0,1 milliä tulla tänään, niin tota... Eihän se väärässä ole. Se on vaan desimaalivirhe. No niin, nyt onkin päästy itse asiaan, eli... Tuolta taaksepäin kun katsoo, niin tuossa on tuommoinen jyrkkä mutka vasemmalle. Eteenpäin kun katsoo, niin yläväki jatkaa menoa. Tää muistuttaa mua Itä-Euroopan kiertelevistä vuoristoteistä. Tää on kyllä aikamoinen huiputus, mutta ilmeisesti Garmin päästääkin mut tänne metsän siimekseen. Ja sehän käy. Joo. Siinä on vähän aikaa varmaan nää maantiet ja nyt ollaan tällaisella sorasella polulla. Ja tossa oli tosiaan tommonen jäykän ollen puomi edessä, eli mä veikkaan, että täällä ei tuu ainakaan autoja vastaan. Katsotaan sitten, miten muiden kaksipyöräisten kanssa käy. Mut sitäpähän ei käy kieltäminen, että kyllähän tässä aika luonnonhelmassa nyt vihdoinkin ollaan. On muuten siisti polku, pakko sanoa. Ja nyt tulee vettä. Ympäristöissä ja sääolosuhteissa huomaan kaipaavani levyjarruja. Yes. Siellä oli vähän ajo-ohjetta. Taidetaan olla Nuuksion nurkilla. Mulla on ihan lyhyt pätkä täällä päin, että ei ole mitään kunnon Nuuksion reittiä nyt, mutta oikea elämän testi tuolla Garminin kellolla. Ja näytti toimiva. Sain noita Suomen rouvashenkilön huomion kivasti ja ei tarvinnut rämpitellä liikoja. Ihan hyödyllinen kapitus toikin. Saa vähän real estatea vapaaksi tästä ohjaustangosta muulle mukavalle kuin kello on siellä turvassa. Tää on kyllä huvittavaa, että täällä on näitä jalankulkijoita sateelta piilossa puiden alla.
auton näköistä. Mikä vielä hauskempaa, niin ne pääsee todistamaan tätä meikäläisen monologia, kun tuun ohi. No ainakaan ei tule häirittyä kävelijöitä, kun on väylä vapaa. Kallio kautta liukua. Mennään varovasti. Aikamoinen reitti. En olekaan täällä ennen kävellyt, niin en tiennyt, että tollottakin voi tulla vastaan. Tollainen, jos tulee väärässä paikassa, niin saattaa lähteä rengas alta yllättäen. Ja tuo mies remontti. On tää kyllä aikamoista hevostelua tää Nuuksiossa ajaminen. Eihän tää on muuta kuin ylä- tai alamäkeä. Ei ne oo tasasta tänne suotta laittanut. Vahvistaa näkemystä siitä, että ensi kerran kun lähden pyörällä retkelle, niin riippumatto taitaa olla se yöpymisväline, jolla mennään. Vaikkakin henkilökohtaisesti mulla ei siitä kokemusta ole. Nyt ollaankin aika mielenkiintoisessa paikassa. Se on suhteellisen jyrkkä alamäki ja mä en nyt saa oikein tällä fillarilla painoa taakse. Joku kyltti edessäpäin ja järvi. En tiedä, onko tuttua seutua henkilökohtaisesti. Joo. No, tässä olisi tästä tasasta, mitä Nuuksiosta ei löydy. Toinen vielä tästä tillarista, niin tässä on myös mekaaniset jarrut, mikä nyt ei ole mikään maailmanloppu tietenkään. Mutta just jossain pidemmällä reissulla niin voi olla, että hydraulisia saattaisi tulla vähän ikävä. Varsinkin henkilönä, joka on aikaisemmin käyttänyt sellaista. Aikapa tuon näyttää. Saapuneet parkkipaikalle, jossa mä en koskaan ennen ollut. Mä tiedän, että täällä on näitä parkkipaikkoja joka lähtöön, mutta mä en ole henkilökohtaisesti hirveästi tullut tästä autolla koskaan. Joten mä en tiedä näitä mestoja hirveän hyvin. Ja en tiedä, onko jo aikaisemmin sanonut, mutta nää jarrut on ihan syvällä. Ei niinku ihan oikeesti, ilman levyjarruja niin ei pitäis sateella ajaa missään muualla kuin puunatulla asfaltilla. Ei tästä on niinku, voi olla ihan oikeesti tulla vaarallisia tilanteita, koska nää ei vaan tee mitään välillä. Mulla on 26.1 kilsaa jäljellä matkaa. Mä luulen, että pahin gravel meni tossa. Eli nyt loppumatka saattaa olla ihan smurtia ja toivottavasti ihan mukavaakin. Kajosin just mun keksivarastoon, joka on mun viimeinen eväs tälle matkalle. Ja niitä rouskutellessa huomasin tossa, että tossa on ihan muutaman metrin päästä tommonen järvi. Ihan nätti tie tääkin.
Tää on niitä, mitkä autossa istuessa näyttäisi nätiltä. Mutta ne olisi niin nopeasti ohi, että niitä ei ehtisi arvostaa samalla tavalla. Et sehän tässä fillaroimisessa on niinku yksi parhaista jutuista, että pääsee just seikkailemaan, pääsee näkemään erilaisia paikkoja. Pyörällä pääsee melkein mihin vaan. Ja sillä pystyy taittamaan matkaa tosi kivasti. Ja kunhan mä tästä näitä treenikertoja vähän alle saan, niin vielä paremmin. Se puoli mulla on oikeastaan tällä hetkellä paskaa pahiten, että nää on nää 60 lenkit mulle tällä hetkellä se, millä haastetaan itseämme. Ja näköjään haastan näköjään tämmöisellä huiputuksellakin nyt. Satoin sanoa, että taidettiin päästä Nuuksion metsistä ja poluilla. Satoilla päässä. Mutta tää on oikeesti kiva. Se vaan, että mulla on vieläkin yli 20 kilometriä matkaa, niin en tiedä, että miten näillä kokemusvuosilla ja pelimerkeillä tästä selviää. Ei ole kyllä tähän kesäänkään.
Ja aika epätavallinen juhannus. Mihin mun on tarkoitus mennä tän polulepaan? Okei. Teen työtä käsin. Se joku auto soi. Mennäänkö siihen? Ilmeisesti joo. Ja kyllä mielenkiintoista, kun ei välillä niin kuin yhtään tiedä, miten lähellä jonkunlaista sivetaatio on. Joo, en tiedä mikä mikä liikennejärjestely toi oli, mutta en tiedä sitten osaanko jonkun reitin varrella, missä on jotain tapahtumaa. Onneksi en tietääkseni ollut kenenkään edessä. Nää on kyllä pahoja, kun keskeltä metsää voi päätyä vahingossa jollekin polkujuoksureitille. Enkä mä edes tiedä, missä kaikkialla mä pyörin, joten mä en osaa etsiä Googlesta tietoa siitä, että mitä kaikkia kaupunkia pitää selvittää. Missä jotain tapahtumia saattaa olla sillä hetkellä. Joo, toi taas keissi, jossa jarrut liukui yli 10 metriä varmaan. Ja tarras kiinni vasta vikalla 5:llä. Tai 2:lla ehkä. Saisko vielä vikoilla juisseilla tästä kivan pätkän? Loppuu akku kesken kamerasta oletaan. Tää varmaan sanoitte sen irteyskohta, mutta tossa on ihan nätti järvi vieressä. Tästä ei tietenkään nyt näe enää mitään, kun nyt vasta sain tän taas kulkemaan, mutta joo, ei tän no tuliks se videolle? Mut tosiaan nää jarrut ei niinku ei todellakaan sovellu tällaiseen säähäiöympäristöön. Ei niinku nää oikeesti vaaralliset. Liuoin 10 metriä ja vikalla 2:lla vasta tarttu kiinni. Voi olla, että pitää katsoa kelit vähän paremmin jatkossa, niin pääsee paremmin yhtenä kappalana perille. Eiköhän tää tästä. Aurinko paistaa. Kaikki on hyvin. No niin. Olemme valmiit. Onpas nätti luukki. Joo, siinä se on. Selvittiin jälleen kerran yhdestä reissusta. Ja hengissä vielä. Joo, näyttää tää tulee joka toinen päivä tästä eteenpäin, niin eiköhän tää hiljalleen helpommaksi muutu sitten, kun vähän kokemusta karttuu. Toki pitää hankkia toinen akku tuohon kameraan ihan vähintäänkin, koska eihän tää riitä. Mulla katkesi viimeisellä kolmanneksella periaatteessa toi akku tosta, niin se ei kauhean myyvä.